Mä tulin just vähän aika sitten kotiin tuolta Vesa Purokurun Veitsenterällä näytöksen ennakkoesityksestä. Ja mähän vähän vinkkailin, että Vesa Purokurua kannattaa lähteä katsomaan. Ja nyt kun ton esityksen näki ihan itekin, niin on kyllä pakko sanoa, että mun vinkki teille oli kyllä melkoinen napakymppi, sillä toi esitys oli ihan äärettömän hieno. Siis mä en oikein ole ihan varma, mitä mä odotinkaan tuolta esitykseltä, mutta silti jotenkin mun niinku kaikki odotukset niinku ylitty ihan moninkertaisesti. Että toi esitys oli jotenkin todella sellainen aidon tuntunen ja hirveän herkkä ja hauska ja semmoinen koskettava. Kaikkea näitä niinku samaan aikaan. Siinä eli siinä tilanteessa tosi paljon mukana. Ja sitten vielä kun se on siellä juomatehtaalla, niin se tila on niin hirvittävän intiimi, että se toi kyllä ihan mahtavan fiiliksen tuohon koko esitykseen. Jotenkin ei löydä niinku sanoja sille, mitä just on nähnyt. Ja kaikki niin odotukset muillekin näytöksille, mitä tässä on vielä näkemättä tälle viikolle, niin on nyt kyllä tosi korkealla tämän jälkeen. Eli ehdottomasti, jos mitenkään vaan pystytte, lähtekää katsomaan Vesa Purokurua ja Veitsenterällä näytöstä Jyväskylän kesään.